Älä tule tänne. You shall not pass! Oi! Jätkä stäppää kylkeen. Ui! Dippin' on some scissors. Dippin' on some Mitä? Ei mä tii! Mä halusin lyyä! Vähän kankeeta tää aloittaminen taas. Noi. Mä en muista mihin mä jäin. How have you died, my son? Fuck right in the pussy! You seem to have stumbled. Tähän. Wow! Wow! Jäpä heittää kauheet keihäst perseen sen saman tien! Otappas tosta. Ei mitä se blokkailee. Minä olenkin ripeämpi. Mitä vittua? Yksi kerrallaan, please. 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 Aaaaaah! Rekt. 7 damage. Se ei kuollu! No voi... Mä tarvitsen oikeesti... Mun pitää pelata alusta asti taas, kun mä oon aivan pihalla, mitä mä voin tehdä. Mikä vitu jätkä sä oot? Ei! Tapanne! Miten tämä voi mahdollistaa? Oi! Taistele kuin mies! Yksi kerrallaan, kiitos. Ah! Perkele! Yksi... Ei vittu! Mä sanon, että yksitellen! Ah! Oh, nice! Easy! Tuo voi kustaa kaiken, paitsi että se kusi hommat ite. Try attacking and then are you ready? Ahaa! Teillä on niin pitkät miekat! Ei sillä tavalla, mutta... Ah! Mut on tää nyt vähän kyseenalaista, kun... Mä kuumottaa niin pirusti, että te lyötte mut kuoliaaks. Siksi mä oon tämmönen nössö ja mä tökin. Kiitos ton vinkistä. Oh, seinä! Onneksi olette niin vittu hitaat. Ja kömpelöitä! Semihomes! No niin, katos sinne meni. Poika, mitäs täällä on? Tää rupee luonnistua, ei tää yhtään vaikea peli. Tietää vaan miten käyttäytyy. Ja silloin kun niin käyttäytyy. Lurjus, Stella ja Raku kun varis. Tuuttis on Lurjus, Stella Polaris. Sinun ei tarvi edes nousta ylös, saakeli. Sä jäät siihen samaan tien. Nois! Nois! Voi vitsiko mä en muista, kuinka mä pääsin sinne bossille. What in the world is happening? Noni! Joo, hyvä oli, hyvä oli! Huomenna uudesta! Huomenna! Höh! Ei vittu, hommas sitä staminaa, mies! Ei vittu! Ei vittu! Ei! Tu mitä paskaa? 3 vihollista. XD. Se on reilu. Täällä nyt oli aivan turha reissu. Mun pitää juosta vaan möhköjäpää ohi. Voi möhköjäpää. Nyt me ollaan siellä möhköjäpällä. Voi vaan juosta silleen, jolo. Tämä meinaa vain yhtä tapaa päästä tästä ohi. Taistoon! Ei! Tätä läs oli. Tuolla oli joku jätkä. Täällä ei oo mitään. Noni. Voi herran äiti! Voi herran jumala! Ai! Nyt mun pitää jukea tänne. Paitsi tota jätkä, mä jukeen, kun se tulee päälle, saatana. Ei! Enter the mist! Kyllä! Enter! Onko toi... Mitä? Mä oon täällä! Ei! Mä haluun! Mä haluun lavaa sen vitun oven! Mä haluun sen vitun oven auki! Kyllä! Mä haluun tän vitun oven auki! Avaa sen vitun ovi! Nopeepaa! Juokse! Mene! Kyllä! Hyvä! Bonfire! Huh! Yes! Dark Souls Master! No niin. Täällähän se bossi onkin. Tosta mä eksäis väliin.
Näkö... No voi nyt herran vittu, menee kämpille sitä tökkimästä. Voi persee! Tosta... No! I'm innocent! Auta! Auta mua! Auta! Auta mua! Auta! Help me! Kiitti Pate. Onhan se Pate täällä. Pate! Pate! Tee jotain! Pate! Älä vaan afkaa siinä! Pate! Ei se tallo Pateen! Älä tallo Patea! Älä tallo mua! Hyvä Pate! Hyvä Pate, häiritse sitä. Hyvä! Jalakaan! Ei! Onko mulla... Mulla on tulinuoli! Pate, ei hätää! Mä en voi käyttää sitä. Pate, nyt on hätä. Jos mä Pate... Mä voin distractää, niin sä voit... tappaa sen. Tehdäänkö näin? Kun mulla ei ole paljon helaa. Niin mua kuumottaa aivan vitusti! Hyvä Pate! Just noi. Pate, sä oot äijä. Kyllä sä pystyt siihen. Mä luotan suhun. Mä luotan suhun, Pate. Pate! Pate, mulla ei ole helaa. Pate! Pate, lyö! Pate, tee sille jotain! Kyllä me pystytään siihen yhdessä. Ei näköjään pystytä. Rip, Pate. Ei vittu. Nyt on liian jännää! Nyt on liian jännää! Ei! Perkelekö loppu stamina? Perkele! Niin lähellä. Mä oon vetänyt toi yksinkin. Voi, Pate. Moment of silence to Pate. Pate, please. Tule luokseni. I need to summon Pate. Oh, Pate! Joo, votti. Jos toi nyt kääntyy sinne. Nyee! Ei! Please! Jos toi nyt kääntyy sinne. Nyee! Mä nyt... Ei, mitä vittua tää peli tekee? Mä en aloin huujua pitää mun estusfläskejä, vittu! Mä vetän yksin. Mä vetän nyt tän kerran yksin ja mä vetän varmaan toisenkin kerran yksin. Ei! Eihän tämä saatana käy. Noniin, kahden lyönnin taktiikalla. Yhden pysähdyksen taktiikalla. No niin, käsi on irti. Tääpässä sun harväli, hei baby. Tuo kuulosti niin väärät. Älä! Who's a big boy? You're a big boy. Yes, you are very big. Hyvä. Tämähän luonnistuu. Ei saisi sanoa. Tässä mun ilmeeni. Laita toista asialle. Mene itse perästä. Kiitos kaikille ihanille katsojille. Moi moi. Dippin' on some scissors. Dippin' on some